Morjesta! Se on kevät saapunut tunturiin ja se on minun osaltani kausi ohi täällä Levillä. Nyt on niin sanottuja isoja juttuja jälleen tulossa. Kello on kohta 7. Mä oon tässä 1,5 tuntia ajellut jo kotiin ja päin. Ja tässä olisi tarkoitus ajaa läpi yö Jyväskylään ja olla sitten aamulla perillä. Oli kyllä mahtava viettää Lapissa talvi. Luultavasti ensi talvena on myös jossain päin Lappia, ehkä Levillä, en tiedä vielä. Mutta nyt on taas tämmönen uusi iso vaihe elämässä mulla. Eli mä lähden Norjaan töihin. Avaat 1,5 vuodeksi. Mulla on semmonen aikataulu, että mä nyt ajan tosiaan Jyväskylään. Ja mä kärkeen siinä aikatasan viikon olla, niin sitten mä ajan Norjaan. Ei siinä. Minä nyt jatkan tästä matkaa ja mä luulen, että mulla kestää varmaan vielä 11 tuntia, että mä oon kotona, niin pitäis huomenna sitten kaverin 30-vuotiaalle vielä vääntyä, niin on tässä vähän tekemistä vielä, niin nyt pitää lopettaa tätä paskan jauhonta, niin ei muuta kuin jatketaan. It's change. Does the ocean breeze still remember my face? I am a vagabond. If all this feels like my home, I'm coming home. I'm coming home. I'm coming back home to see my friends. I'm coming back. Bonfires on the beach, lighting up bars. Water whispering to me, don't you ever leave. I am a vagabond. If all this feels like my home, I'm coming home. I'm coming home. I'm coming back home to see my friends. I'm coming back home to see my friends. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming back home to see my friends. I'm coming back home to see my friends. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming back home to see my friends. I'm coming back. See my friends.
Jyväskylässä ollaan. Tai itse asiassa tällä hetkellä Muurmen puolella, mutta kuitenkin kotikulmilla. Muutamat mietteet tuosta Lapissa olemisesta. Että kyllä aika kyllä meni nopeasti. Tuntui, että meni niin kuin talvi ihan siis aivan hujauksessa. Ei varmaan kesäkään mennyt noin nopeasti, miten tuo talvi meni. Mutta niin kivaa oli varmasti kyllä, että ensi vuonnakin menen sinne. Tai jonnekin päin Lappia, katsotaan nyt. Mutta niin kyllähän se Levi on vähän tuommoinen Lapi Las Vegas -tyyppinen mesta, että ei semmoiseen Lappi-tsentilaan kyllä siellä ihan niin vaan pääse. Mutta se oli ihan kyllä mä tykkään siellä olla. Siellä on kuitenkin on menoa ja on paljon ihmistä ja sitten kuitenkin hyvin äkkiä pääsee niin kuin rauhoittumaan, lähtee vähän ajaa poispäin sitä keskustasta. Niin sen pystyy tuo Levin kyllä kokemaan monella tavalla. Et jos siinä ihan keskustassa asuu, niin kyllähän siinä on niin kuin ihan joka ilta on niin kuin bileet käynnissä, mutta niin se on vähän miten siihen suhtautuu ja miten sen ajan siellä käyttää. Et siellä kyllä aktiviteettia on ihan jokaiselle. No joo, Leviltä posootin tänne. Kesti se 11 tuntia melkein ajaa. Se on vähän tommonen. Kyllähän sillä vaan kestää ajaa. Yhden ruokatavon kävin Mäkkärissä Oulun kohdalla ja muuten pari kertaa kusin tien sivun vaan. Yhtä soittoa posootin. Ei se kun 80 kun ajaa, niin kyllä siinä saakeli vaan kestää tuolla vessalla. Mä tajusin, että yksi iso merkitys varmaan on, kun tuo Levikin on tämmönen niinku matkailukeskus. Niin kun sä heräät aamulla ja lähdet töihin, niin ei ole semmoista harmata aamuruuhkaa. Ihmiset menee jonossa töihin ihan zombina, vaan siellä ihmiset on lomalla, ne on hyvällä tuulella. Ja tuntuu, että niinku lähes poikkeuksista asiakkaat, ketkä palveli siinä, niin oli niinku aina hyvällä tuulella. Ja kyllähän sitä itsekin on lomalla aika yleensä hymyilyttää enemmän kuin ihan tuolla normiarjessa. Mutta se kyllä teki kyllä hyvää ja kyllä ensi talvenkin hyvin varmasti olen jossakin päin Lappia. Juttelin yhden semmoisen ukkelin kanssa, että mitähän sitä keväällä sitten teki, sitten, kun siitä loppuu vähän niin kuin hommat tuolta Leviltä kesäajaksi, tai ainakin semmoista hommat, mitkä mua kiinnostaisi. Niin se sitten vinkkasi, että Norjassa voisi olla semmoinen pesti, Mefjord Brygge nimissä firmassa, että semmoinen vuokra vene yleismies tyyppinen jobi. Ja no, siinä 2 tuntia mietin, että vitsit, olisi kyllä hienoa. Ja sitten mä sanoin, että no, kyllä mua se kiinnostaa, että miten tämä homma etenee. Ja laitoin sitten englanninkielisen CV ja itseltä meni joku kuukausi, niin soitettiin. Ja ne sitten halusi mut sinne. Mutta pakko myöntää kyllä, että kyllä piru vie meinaa vähän jännittää. Kyllähän mä niin kuin englantia osaan puhua, ei siinä mitään. Ja paljonhan tuollakin Levillä tarvii. Ja oikeastaan, jos on asiakaspalvelutyössä tai melkein missä tahansa työssä, niin englanti on melkein välttämätön asia. Mutta eiköhän se ihan hyvin mene. Että on se toisen maahan muuttaminen, niin aina kyllä jännittää taas uudella tavalla. Mutta lopulta kun tuo Leville lähtökin, niin kyllä sekin tuntui tosi isolta niin kuin jutulta. Ja jännitti hirveästi ja tällä tavalla, mutta sitten kun oli siellä ollut pari viikkoa, niin sitten vähän niin kuin mietti, että no, mikä se nyt oli niin iso. Että mutta niin sillä asenteella mä lähden aina tommosiin uusiin juttuihin, että jos se tuntuu kerta kaikkiaan niin pahalta ja jotenkin tulee kauhean ikävä ja inhottavan, että ei ollutkaan hyvä päätös, niin ei kyllä sieltä pois pääse. Sitten mä sanon, että mä en jatka. ei ole sen kummosempaa, mutta tuo on tuo Norja-hommakin sille, että jos en ole siihen nyt tarttunut, niin en tiedä sitten, olisinko ikinä tarttunut, koska oli tehty niin helpoksi tuo homma, että ei tarvi mitään muuta kuin ajaa sinne vaan ja siellä on kämpät ja kaikki. Että oli niin katettu pöytä niin sanotusti, että ei sitä helpommaksi oikein voinut enää tehdä mulle. Niin olisi ollut tyhmää olla katsomatta tuota korttia. Ootan kyllä tosi innolla. Että määhän nyt on tosiaan tuli Jyväskylään eilen, 4:30 aamulla oli Jyväskylä. Hyttyne! Ei ku mikä toi? Aijaa. Kato, kyllä se pörjästä. Eli mä tulin tässä Jyväskylässä vaan vähän niinku pyörähtämään. Mulla alkaa työt niinkun
No tasan viikon päästä itse asiassa. Nyt on maanantai, niin ensi maanantaina mun pitää siellä olla jo töissä. Eli mä ajan sen kahdessa osassa, ajan tuon pätkän sinne, että mä oon välillä yötä. Niin mä lähden varmaan lauantaina sitten tosi aikaisin aamulla ajelemaan pohjoista kohti. Ja vedän sitten auton jonnekin hienoon paikkaan. Ja varmaan jos jaksen, niin ajan Kilpisjärvelle asti yhtä soittoa. On siellä jossain sitten yötä, niin siitä ei ole enää kuin muutamasta kilsaa sitten sinne. Inne itse kohteeseen, eli Senian saarella on tuo kyseinen paikka postpäin. Mutta varmasti tuleeko Norjasta kuvattua paljon videoita, siellä on aivan älyttömän hyvät puitteet kyllä kaikkeen tämmöiseen retkeilyyn ja kalastukseen, että ei oikein parempaa varmaan löydykään, niin tulee varmasti kuvattua sitten taas vähän aktiivisemmin videoja. Mutta jatkamme seuraavassa videossa, joka on sitten matka kohti Norjaa. Ei mitään, kiitoksia ja hei hei.